Tervehdys arvoisat katsojat. Sain tuossa peruutusajan influenssa kautta koronarokotukseen ja sehän lähdetään nyt sitten hakemahan. Joo, hyvä. Lihas tota, piikki on, että lihas voi tulla vähän kipeäksi, joo. Mutta ei se kauaa kipeä ole, että se menee sitä ohi. Sitten mä laitan, jos sä haluat, niin saman tähän. Joo, pistä se samaan käteen, niin saat sitten tämän vakavammalta koronan tautimuodolta suojelevan rokotteen tälle. Joo. Jos nyt sitten kävisi kuitenkin niin, että sulle illalla tulisi sellainen tunne, että lämpö nousee, niin otat panadolia tai puranaa, jos maha kestää puranaa, niin sitäkin voi ottaa. Joo. Noin. Mä annan sulle sitten vielä tuosta tuommoisen lapun, missä on noita puhelinnumeroita, että jos tota... Joo, selvä, kiitoksia. Että tämmöstä tänään. Kerros rokotusta. Lohdutuksessa piti hakea vielä sitten rokotuksen jälkeen Berliinin munkkeja, mutta eipä tietenkään ollut. Ja tässä on sitten muita munkkeja. No ei ole kovin häävejä, mutta menen ne tässä. Sitten vähän täydennystä, lauantai-makkaraa, juhlamokka, papuja ja täysmaitoa. Kyllä nämä nyt vähän lohduttaa nämäkin.